Pohjoisen vaihtelevat maasto- ja ilmasto-olosuhteet asettavat jalkineille erityisiä vaatimuksia. Liikuttiin sitten tunturissa, maastossa tai kosteassa ympäristössä. Norjalainen maisema on jääkauden veistämä. Pitkät vuonot, jyrkät rinteet, terävät huiput ja lukuisat saaret ja niemet ovat syntyneet, kun valtavat jäämassat ovat liikkuneet edestakaisin ja muovanneet maaperää. Maassa on lisäksi laajoja laaksoja ja tasankoja. Norjalaiset ovat aina liikkuneet luonnossa kaikenlaisella säällä. Vuosien varrella olemme onnistuneet selviämään sään ja mahdottomilta tuntuvien kulkureittien asettamista haasteista. Kutsumme tätä kaikkea TestLab Norwayksi. Se on täydellinen testiympäristö tuotteillemme, joille vain mielikuvitus ja Norjan maantiede ovat rajana. Kysy itseltäsi. Luottaisitko jalkineeseen, joka on norjalaisten kehittämä, testaama ja hyväksymä? Luottaisitko toimittajaan, joka on ulkojalkineiden markkinajohtaja Norjassa ja Pohjoismaissa, ja jolla on yli 90 vuoden kokemus?